Kulttuurin kenttä on tullut saastuttamaan ikävästi yleistynyt ilmiö. Rehellisesti paskat katusoittajat. Huomattavan suuri riski altistua rehellisesti paskoille katusoittajille on pääkaupunkiseudulla, erityisesti Helsingin rautatieasemalla, metroasemilla ja koko Eiran ja Punavuoren alueella. Rehellisesti paskojen katusoittajien vaikutus on alkanut näyttäytymään myös katukuvassa kuulosuojaimien yleistyneenä käyttönä. Mä oon äänierästänyt mun kämpän kokonaan. Nyt mulla on nää kuulosuojaimet, nääkään ei paljon enää auta. Mä en enää tiedä mitä mä teen, varmaan pitää muuttaa Helsingistä pois. Kyllähän tää on ihan hirveetä paskaa mitä mä soitan, mutta taktiikkana onkin saada ihmiset vittuutumaan. Anna mulle rahaa, mä lopetan. Jos et anna rahaa, mistä puuttuu rahaa, se on sun näköinen. Paskojen katusoittajien lisäksi ilmiö on laajentunut eri taiteen muotojen välille ja viime aikoina katukuvassa onkin havaittu rehellisesti paskojen katusoittajien lisäksi helvetin huonoja katutaiteilijoita, jotka riivaavat väestöä luokattoman paskalla ja osaamattomalla taiteellaan. Näihin lukeutuvat muun muassa joutavat jonglöörit, kykenemättömät miimikot ja paskaakin paskemmat kansainväliset akrobaatit. Myös elintasoltaan korkealla olevat ovat alkaneet köyhtyä lyhyessä ajassa paskojen katusoittajien vuoksi. Pääsimme kuulemaan entisen eiralaisen Brita Björnin ajatuksia paskoista katusoittajista. No on käynyt tyystin mahdottomaksi. Ennen Eirassa, jossa minä olen asunut koko elämäni, on ollut täysin rauhallista, mutta sitten nämä muusikot tulevat tänne, valtaavat kaikki Helsingin kadut. Ja miten käy minun? Minä heitän kaikki rahastoni nollille, kun minun pitää hyysätä heitä ja yrittää saada heidät pois tältä kadulta. Ja nyt minä asun Kontulassa. Kuvitelkaa, tähän on tultu. Ihan hyvin tässä tienaa, että tämän päivän tuotto oli 3800 ajan rapiat ja sitten tuli näitä, että tuli tuolta Alkon lahjakortti, siellä on S-ryhminen lahjakortti, sitten yksi Visa Electron, sitten siellä on Mastercardia muutama ja Ylivieskan kaupungin kirjastovuoro. Vaikka rehellisesti paskat katusoittajat ovat aiheuttaneet paljon eripuraa ja vastahankailua, ovat jotkut yrittäjät hyötyneet paskojen katusoittajien olemassaolosta. Ravintolat ja pubit voivat paskojen katusoittajien ansiosta paremmin kuin koskaan. Monet ravintoloitsijat ovat joutuneet käännyttämään asiakkaita jopa ovelta, sillä asiakaspaikat ovat olleet aivan täynnä. Niin, kyllä. Meillä on ravintola koko aika ihan täynnä. Meillä on ihan maanantaista sunnuntaihin sali täynnä, sillä ihmiset juoksee meille paskoa katuartisteja pakoon. Ne ryyppää ihan rehellisesti itsensä perskänniin. Jossain kohtaahan tullaan sitten siihen tilanteeseen, että heillä ei ole rahaa enää juoda ja heistä tulee paskoja katuartisteja. Oravan pyörä pyörii ja meillä kassalipas kilisee koko aika. Rahaa tulee ovista ja ikkunoista. Taide on yleisesti käsitetty vapaana ilmaisumuotona, jolle ei pitäisi laittaa raameja tai kehyksiä. Paskojen katutaiteilijoiden vuoksi asiantuntijat ympäri Suomea ovat heränneet pohtimaan taiteen merkitystä arkeemme aivan uudesta näkökulmasta. Paskat taiteilijat ajavat ihmiset pakon edessä pois työpaikoiltaan ja vanhoista tutuista ympyröistä kaduille ilmaisemaan itseään. Onko yhteiskunnastamme pian tulossa taiteen voimin pyörivä iso yhteisö? Se jää nähtäväksi. On paskan katusoittajan elämä mukavaa. Lentää tonneja, lentää kortteja, lentää kolikoitakin joskus. Mutta setelit ovat parhaita, koska niillä mä elän pitkään. Pitkät talvet Suomessa huudan paskaa musiikkia.